No, kuulin pitkoshankkeesta TE-toimiston asiakaspalvelijalta tai asiantuntijalta. Ja se on tällainen hanke, joka on teollisuudelle ja rakentamiselle etupäässä osoitettu. Sen kautta pystyy kouluttautumaan ja töissä ollessa tai työttömänä ollessa hankkimaan sitten sellaista tarvittavaa koulutusta, jotta pystyisi työllistymään. No, minusta koulutuksen merkitys työllistymisessä on tärkeä ja se luo sellaisen perustan sille. Lähti sitten ajattelin, että jos mä lukasen itteni vähän pitemmälle ja menin tuonne teknilliseen hain sitten ja menin Kemi-Tornioon ensin sähköpuolelle. Sitten tuli semmoinen vaihe, että mä kääntyin sitten kone- ja tuotantotekniikan puolelle. Ja sitten kun valmistuin, niin mut vakinaisin. Mitä enemmän sitä koulutusta on takana, niin sen parempi ja monipuolisempi koulutus. Harvalla yrityksellä on aikaa antaa puolta vuotta, että kaveri opettelee uudet asiat. Tietynlaista rohkeutta ja semmoista uskallusta kokeilla uusia asioita. Työllisyysnäkymät on niin kuin sillä, mikä kuva minulla on, niin ne on aika hyvät. Huippuja tarvita. Varmaankin seuraavan 10 vuoden aikana tulee olemaan isoakin uupeloa, tarvetta saada uusia koneistajia ihan tähän perusteollisuuteen, hitsareita, että tämä niin kuin perusteollisuus Suomessa tulee pyörimään. Kick out the world, you got me in my bedroom.